pidentäminen ja työllisyysasteen nostaminen, julkisen sektorin tehostaminen ja julkisten palvelujen tuottavuuden parantaminen, kokonaistuottavuuden nostaminen on olennaisia, joista olennaisia tekijöitä kestävyysvajeen paikkaamiseksi. Kokoomus on valmis hyväksymään myös demareiden vaatimia elvytystoimia, mutta Kataisen mukaan tämä on kuitenkin nyt vain pilipalihommaa. Tuota mittakaavoista minulla ei ole ihan rehellisesti sanottuna tietoa, kuinka paljon kehyksissä on liikkumavaraa, mutta leikitään, että siellä on 200 miljoonaa. Se koko luokka on sitä, mutta niin meidän kansantalouden koko on 2 miljardia. 200 miljoonaa on sitten tuota promille. Vihreät nostaa hallituksen kaavailemien rakenneuudistuksen kärkeen työnteon kannustimet.